Olemme P-City-foorumissa ja tänne toteutettiin valaisin uudistusprojekti yhteistyössä Helvarin ja Legrandin kanssa. Halusimme toteuttaa valaistussaneerauksen, koska olemassa olevan valaistuksen elinkaari oli jo lopussa ja halusimme tänne mahdollisimman energiatehokkaan ja asiakasystävällisen valaistuksen. Pyrkimys oli löytää tilaluokitukseltaan kosteaan tilaan sopivat tuotteet. Olemassa oleva kaapelointi haluttiin hyödyntää ja valaistuksen ohjaus muuttaa liiketunnistukseen perustuvaksi. Legrandin Flip-valaisimeen ja Helvarin ActiveHead langattomaan ohjaukseen päädyttiin laadun, kustannustehokkuuden ja aikaisempien kokemusten perusteella. Tiesimme, että nämä valitut tuotteet vastaavat laadullisesti tilaajan pitkän ajan vaatimuksiin ja käyttötarpeisiin. Tällä ratkaisulla saimme myös aikaan huomattavan energiansäästön. Legrandin Flipin leveä valo soveltui hienosti parkkihallin valaistukseen. Tämän kohteen valaisinvaihdon suunnittelussa mietittiin suunnittelijan kanssa monia erilaisia ohjaus- ja asennusratkaisuja. ActiveHead-tunnistimien lisäksi nämä Ensto Flip-valaisimet varustettiin jo tehtaalla valmiiksi asennetulla liitosjohdoilla, mikä nopeutti ja helpotti huomattavasti asennustyötä, vaikka Flip on myös nopea asentaa luonnostaan. Henkilöturvallisuus ja asiakasmukavuus oli myös tärkeitä asioita. Asiakas tuntee olonsa turvalliseksi, kun tilaan tultaessaan jonkin tasoinen valaistus päällä eikä tulla pimeään tilaan. Me Legrandilla voimme tehdä erilaisia räätälöityjä ratkaisuja valaisimien asennukseen ja ohjaukseen. Me toimimme yhdessä tilaajan, sähkösuunnittelijan, valaisinvalmistajan ja sähköurakoitsijan kanssa, minkä asioista kaikki osapuolet ovat olleet poikkeuksetta tyytyväisiä lopputulokseen. Projektin hyötyjä on, että valaistus on todella hyvä ja toimiva ja sitä voi tarvittaessa helposti säätää. Voin suositella sekä Helvaria että Legrandia lämpimästi. Ammattitaito, tavoitettavuus ja reagointi asiakkaan tarpeisiin ovat kaikki huippuluokkaa.